Mä haluan oikeastaan nyt puhua showpainista, tai amerikkalaisesta vapaapainista, mitä ikinä onkaan, tai miksi sitä haluaa kutsua. Siis tää tuli vaan mulle mieleen, tai mun on pitempään tästä puhua, mutta tää tuli nyt erityisesti mieleen, kun olin tekemässä tota FCF-projektia. Niin siis se, että mikä on showpainissa idea, tai miksi sitä tehdään, tai miksi sitä kattois. Mä en tietenkään ole mikään asiantuntija aiheesta, mutta tässä on jotain semmosia, mitä mä otin sieltä pinnalta ja muualta, kun olin tässä mukana. Yksi sanoo se tietenkin, että showpaini ei ole tietyssä mielessä aitoa. Mä laitan sen lainausmerkkeihin sen takia, koska se on vähän omituinen kysymys, mikä on aitoa ja mikä ei. Mutta se on ainakin yksi elementti. Ja showpaini on tietyllä tavalla aikamoinen yhdistelmä tosi monia asioita. Se vähän vaihtelee sen mukaan, että mistä painifederaatiosta me puhutaan ja minkälaisista tapahtumista. Ja esimerkiksi on aika erilaista, että on semmoinen televisioitu, oikea, niin kuin, vähän niin kuin saippua oopperamainen, kuten vaikkapa WWE:ssä Raw ja SmackDown. Jossa tapahtuu hyvin paljon myös siellä kulissien takana ja kuvataan aika pitkällekin videoita ja tehdään niitä ihan korkealla produktiolla. Sitten on tietenkin semmoista vähän, missä keskitytään enemmänkin siihen itse tapahtumaan, eli jossa kaikki pyritään pitämään siinä nimenomaan kehässä ja sitten semmoisia ihmisiä tulee katsoa, sitä pääsee sitten nauttimaan siitä kaikesta. Ja se draama tapahtuu nimenomaan siellä paikan päällä eikä ole kauheasti tämmöistä. Tai showmeininki aika pienempää, johtuu myös tietenkin siitä, että on resursseja vähemmän kuin jollain WWE:llä. Ja sitten on totta kai tämä atleettisuus siinä. Toisin kuin moni luulee, niin showpaini on hyvin vaativaa hommaa. Ja se on tietyllä tavalla vähän jännä, että siinä on aika paljon kehonrakennuselementtejäkin, koska tietyllä tavalla siinä on tarkoituksena näyttää hyvältä, tai no okei, on meillä totta kai esimerkkejä myös siitä, että se, että näyttää mahdollisimman rumaltakin toimii, kuten vaikka Big Show tai Rikishi WWE:stä, tai sitten tämmöisiä niin sanottuja friikkejä, kuten oli Great Khan, taisi olla vähän sen tyyppinen. Mutta kuitenkin on sitä kehonrakennuselementtiä siinä mielessä, että haetaan myös sitä, että on oikeasti niitä lihaksia, että on oikeasti se voimakas tyyppi. Tai sitten jos on vähän sulavemmat muodot, semmoinen niin uimarin kroppa tai sitten muuta vastaavaa, eikä laiteta välttämättä kaikkea painoarvoa vaan sillä, että pystyy suoriutumaan kehässä. Tähän totta kai kuuluu elementtinä myös se, että painijalla välttämättä ei ole ihan kaikista optimaalisimmat vaatteet siihen painimiseen, koska siihen otetaan se estetiikka huomioon. Hyvänä esimerkki voi olla vaikka farkut, jotka on hyvin huonot painimiseen. Shawn Michaels oli ainakin käytti monesti, mutta käytti kyllä kehässäkin sitten yleensä, oli sitten trikoot, mutta välillä paineena farkuissa, mutta kuitenkin. Ja sitten on totta kai se, että se on hyvin fyysisesti raskasta monella tasolla. Ja tämä nyt menee ihan siihen, että te varmaan ymmärrätte, että nostetaan jotain 100-kilosia miehiä sillä yhdellä kädellä ilmaan tai heitetään, nostetaan jostain tikapuilta heitetään joku alas ja mennäänkö itsekin siinä, heitetään volttia ja kaikkea tämän tyyppistä, niin se vaatii aika paljon lihasmassaa, tai siis voimaa enemmän, lihasvoimaa. Ja sitten jos on tämmöinen teknisempi painija, joka on pieni kokoinen ylipäätänsä, niin silloin sitten taas otetaan ne hyvin paljon notkeutta ja kaikennäköisiä hyppyjä ja muita tehdään, eli silloin pitää se näyttävyys saada jollain muulla kuin sillä voimalla. Ja yksi, mikä monesti voidaan pitää tietyllä tavalla showpainin tämmöisenä taitona, on juurikin se, että mitä näyttävämpi sä pystyt olemaan siellä kehässä. Mitä enemmän sulla on tietyllä tavalla läsnäoloa siellä. Eli showpainijana ei toimi semmoinen henkilö, joka on hyvin huomaamaton, ja jolle ei ole minkäännäköistä persoonaa, joka voi myös joskus toimia, se voidaan käyttää omana elementtinä. Mutta se vaatii näiden kaikkien elementtien ehkä tasapainoa tai sitten överiyttä tietyllä tavalla joissakin. Että totta kai, että jos on joku 2,4-metrinen tyyppi ja se painaa joku 180 kiloa, niin kyllä sille varmasti löytyy paikka sieltä painifederaatiosta. Sitten vaan katsotaan, niin se, että se on niin kuin vaan saatanan iso. Niin sillä saadaan jo semmoista tosi mahtavaa näyttävyyttä siihen showhun. Mutta se, että
Painissa tota, voidaan ehkä mun mielestä, mä itse laittasin sen korkeammaksi tavoitteeksi kuitenkin sen viihdyttämisen. Ja sen, ei nyt ehkä solidaarisuus, ei ehkä se oikein, no sitäkin, mutta semmoinen yhteishenki, mikä siinä on. Se, miten yleisön reaktiot ja mukanaolo on hyvin paljon vaikutusta siihen, mitä kehässä tapahtuu. Ylipäätänsä showpainissa otetaan todella paljon huomioon se, että miten yleisö reagoi eri tilanteisiin. Ja yleisön reagoinnit oikeasti vaikuttaa otteluiden kulkuun ja vaikuttaa myös tulevaisuuteen. Sanotaan vaikka, että huomataan, että yleisöstä saa hyvin paljon reaktioita, jos jostain tyyppi, joku tyyppi käyttäytyy pahismaisesti. Sitä voi saattaa kokeilla prototyyppinä. Ja sitten huomataan, että tämä toimii tosi hyvin, niin sen jälkeen se tyyppi voidaan muuttaa pahiksessa. Ja just sen takia, että me tiedetään, että yleisö reagoi tähän suuresti, niin se tarkoittaa, että se toimii. Ja en tiedä, on kuullut, mutta mä en tiedä, missä kaikissa näitä käytetään, koska näinhän eroaa nämä eri painiperiodit toisistaan. Mutta yleisön hurraamisella ja muulla voidaan jopa vaikuttaa sitten matsin lopputulokseen. Sitten me voitaisiin oikeastaan siirtyäkin suoraan nyt siihen, että mikä tietyllä tavalla showpainissa, niin mitä sitä pitäisi nauttia. Ja yksi on tietenkin se, että se on turha leikkiä mitenkään silleen, että tämä on vaan illuusia. Kaikki tietää sen. Se on itse asiassa sama, mä käytän analogiana tätä porno-ohjelmaa, tai porno itse asiassa, missä on amatöörejä. Ja ne, vaikka kadulla mennään vastaan, ne pyydetään harrastamaan seksiä, rahasta ja muuta. Niin me kaikki tiedetään, että se on illuusio. Se on totta kai, se on pornonäyttelijä, ei se oikeasti ole joku randomi tyyppi kadulta. Mutta me silti nautitaan siitä paljon. Sama on tässä showpainissa. Ja showpainissa on juurikin se idea, että sä heität tietyllä tavalla sen kaiken kriittisen ja muun järjen pois aivoista ja sitten otat vaan sen kaiken ilotulituksen, mikä sieltä tulee vastaan. Ja eläydyt siihen mukaan ja kannustat omaa se muuta. Et se on siinä. Ja sit pystyy nauttimaan. Mutta monilla on joku ihme, en tiedä mikä umpisolmu aivoissa, että ne on silleen, näytelty. Ja sit sillä, että me nautitaan kuitenkin periaatteessa aika paljon kaikesta muustakin, joka olisi yhtä tavalla näyteltyä kuin showpaini. Ja showpainissakin voidaan selkeästi kannustaa jotain, joka on lahjakas. Siis jotenkin mä veikkaisin, että umpisolmu aivoissa on jotenkin se, että ne ei näe sitä, että joku olisi parempi, vaan että se olisi, kun se on sovittu, että periaatteessa ei oikeasti voita. Mutta oikeastaan showpainissa on se, että ihmiset voittavat juurikin taitojensa vuoksi. Tai voittavat, se on vähän se, mä en laskisi pelkästään voittamista, vaan oikeastaan se, että kuinka paljon matseja sulla vaikka on. Mutta kyllä siis siellä on aina parhaat painijat siellä ylhäällä. Ja se on juurikin se, että kun sä oot hyvä jos näissä eri osa-alueissa, tai sit sä oot tosi överi jossain yhdessä. Mutta se, että sä oot todella hyvässä kunnossa, sä pystyt tekemään sitä, mitä vaaditaan kehässä, sulla on tosi hyvä karisma, sitten kaikkea muita apuja, mitä sulla voi olla siinä, sä oot jotenkin tosi persoonallinen, sä oot tosi uniikki siellä, sä oot jotain ihan uutta, sä oot vaikka se 2,5-metrinen tyyppi siellä. Ja näistähän monesti on luontavaa siirtyä ylipäätänsä siis julkiksesta tai näyttelijäksi tai muuta. Mä tavallaan ihmetellyt, että ei ole tapahtunut enempää. Kuuluisi esimerkki on totta kai Dwayne Johnson, eli The Rock, joka nimenomaan tällä erittäin massiivisella karismallaan on hurmannut alusta asti yleisöä BBS:ssä. Ja sen kautta myös pääsi erilaisiin action-ohjelmiin, siis elokuviin, koska hänellä oli ihan käsittämätön läsnäolo, joka on erittäin iso plussa action-elokuvissa ja totta kai myös älyttömän hyvä kroppa. Ja semmoinen tietynlainen, tämä on vähän aina subjektiivista, mutta semmoinen, niin kuin, että tietää, että toi on
se action-tyyppi, joka pitää olla elokuvissa. Vähän niin kuin Arnold Schwarzenegger. No vaikea mun mielestä sanoa, mikä se vivahde siinä on. Mutta vaan pitää sanoa, että sillä on sitä. Mutta mä menen nyt sivuraiteille. Mut ehkä vaan tässä lopuksi mä vaan sanoisin, että jos sä jo yrität avaa sen ompisolmu sieltä, niin käytäis katsomassa yhden matsin. Ja se, että suurin osa meidän elämästä on illuusio tai suurin osa meidän nauttimasta mediasta on illuusiota. Ja se illuusiokin on huono sana, koska se on vaan se on tehtyä mediaa, ei siinä yritetä peitellä mitään. Totta kai pointtina siinä on se, että yritetään näyttää, että lyönnit ja muut on mahdollisimman aitoja. Ja itse asiassa ne on. Tämä on myös yksi asia, mitä monet ei tajuu, että showpainijat oikeasti kokee sitä kipua, ne ei näyttele sitä. Ja sä voit kuvitella, että vaikka se ei ole niin kuin pelkkä puulattia, niin ei se kuitenkaan kovin pehmeä. Kyllä se menee ilmat pihalle, jos joku heittää sut. Ja varsinkin se, että jos joku hyppää sun päällä. Toinen on myös totta kai se, että kun ne lyö avokämmenellä, niin kyllä se ihan oikeasti tulee tosi kovaa ja siitä jää sen pustelma. Ja jos sä katot näitä painijoita, sä näet, että niillä on ympäri kehoa kaiken näköisiä mustelmia, jälkiä, todella punaisia totta kai, koska sieltä tulee aika kova isku, tai joku vaikka heittää sut jostain sieltä tolpan päädystä, nostaa sinne, ja sä lennät niinku suurin piirtein 3 metriä suoraan täysin alaspäin sen painon kanssa, niin kyllä siinä tulee kaiken näköistä, ja monesti myös on näitä aika raakojakin painifederaatioita, missä ihan oikealta verta lentää paljon, ja käytetään niinku oikeasti siis oikeasti vedetään vaikka piikkilangalla tai muulla. Ei ole kivaa jälkeen. Tai heitetään jonkin nastojen päälle kaikkea tämän tyyppistä. Ja lukothan tehdään myös oikeasti. Ei tietenkään sille, että sä murrat jonkun käden, mutta silleen, että kyllä se tehdään niin, että sä tunnet sen kivun. Mä veikkaisin, että nämä kaikki asiat on semmosia, mikä toivottavasti ehkä valottuu nyt, kun tulee toi meidän kaksosainen pätkä, missä Pasi ensiksi treenaa siellä niiden kanssa. Ja voi sanoa, että se kuoli siihen treeniin puolivälissä ja hapet lähti pois. Ja sitten tämä itse tapahtuma totta kai, missä Pasi sitten oli mukana Sly Sebastianen managerina. Ja katsotaan milloin tulee, en tiedä. Itse en tiedä milloin tämä video tulee. Mutta jos on tullut, niin mä laitan linkkiä. Jos ei ole tullut, niin mä laitan sitten linkkiä myöhemmin. Ei muuta. Moro.